Okei. Takia. Se ei tiedä meistä. Mä menen tähän vittu asemiin. Ammun sen paskaksi. Oh, se liikkuu. Meni tonne oikealle päin. Ruokahuoneelle päin. Joku juoksee lähempänä. Ruokana. Jäi. Nice. Mä käyn nopea tonne vudulla. Tai mikä vittu tää onkaan, tätä kaverin skopeita on vudu tai joku toinen. Joku juoksee, meni ylös. Pelaa ylhäällä. Kestä tätä mun elämää vittu. Niitä näyttää närheen munassa. Se on siellä merihuoneessa. Koitti valottaa mua. Onks sillä 1 vai 2? Yksi vaan tällä hetkellä. Työtön. Mä kuolin Fortessiin. Häh? Oh god. Ethä. Joku vitus kävi. Ei taas. No. Bro! Kuoli. Vittu mikä tyyppi. On se Älä Mille vielä vaan videosta kova kekki tonne pelaaja. alas, ei tuo ketään. Muutamat spämmit sinne. I take my backpack. Thank you. Ei näy ketään. Vittu mikä tyyppi. Ei vie sinne vielä pölleilee kun. Se ei jatketa ketään. Se vaan jotain. Se ringlassin saa. Laatikosta. Täältä lähtee poweri päälle. Vittu No. te teette täällä! Mä otan Älä, ei vittu! Mitä helvettiä? Tadi. Ja siihen jäi juuri. Mä oon kuollut. Se on jätkä. Saatanan ankat. Joku juoksi ulkona. Minkä? Mun mielestä. Olisin kuullut. Se hiipii. Missä Se sun sulla oli? oikealta. Hey man, get the fuck out of here, man. Puhui jotain äsken. Kuuliks te? Hey man, these are my streets, bitch. Get the fuck out of here. Jos se puhuu voippia vissiin. Näkyy toi juttu. I fucking see you camping under the stair. Fuck off, you cunt. Kuuletteko te, se puhuu voippia? Joo. Mitä se sanoo? Can see you camping under the stairs. What? There's 3 of you. Why don't you push out, motherfucker? Alkaa kuumottaa, että se menee takaovella. Se tietää meitä on 3. Sanoiko se niin vai? Joo. Miten se tietää? Stop doing that. Siinä on sulle jotain lopeta. Bro, I got all day here. I can camp you out. Mitä nyt vittu venaa? Niin se kämppää meitä. Kuulemma. Se haluaa meidän herkut. Kuuleeko sä? Hey man, what Kuuliko you sitä? doing here? Se on tosiaan seinän toisella puolella. Hey man, what's up? Tää nyt on ihan vitu Resident Sleeper gameplay.